kysyi Mikkel Mononen nimiseltä talonpojalta Palonkylältä erästä palstaa, jonka se katsoi olevan sovelias paikka hautausmaalle, sopivan tasainen paikka. Mutta tämä Mononen vaati niin suurta summaa sen palstan ostamisesta, että kirkkoneuvosto kieltäytyi. Siinä olisi jouduttu keräämään ylimääräinen vero kaikilta pitäjäläisiltä, jotta se hautausmaa olisi saatu perustettua. Ja sen sijaan sitten seurakunnalla oli tämä 1,5 hehtaarin kokoinen palsta täällä Hammaslahteen vievän tien varressa, ja se hautausmaa päätettiin lopulta perustaa tänne. Vihkimisjuhla oli 1. päivä elokuuta 1858, ja täytyy muistaa, että siihen aikaan tämä oli yhteinen hautausmaa kiihtelysvaaralaisille ja pyhäselkäläisille. Pyhäselässä ei ollut minkäännäköistä hautausmaa. Tämä ei ollut olemassa vielä siinä vaiheessa. Se on alun perin sairastupa ollut tuolla kirkon lähellä. Täällä oli koleraepidemia 1848 ja silloin perustettiin sairastupa. Ja sen sairastupan toinen tarkoitus oli toimia myöskin ruumiinavausten suorituspaikkana. Ja niin myöhään kuin 1919 sitten se siirrettiin tälle paikalle. Tämä on rakennettu vähän Suomen itsenäistymisen jälkeen 1919 kunnan toimesta. Ja sitten mitään virallista asiakirjaa ei ole olemassa, mutta se on vähitellen luisunut seurakunnan omaisuudeksi sitten. Eli tässä esimerkiksi lääkäri Kytö suoritti ruumiinavauksia, täällä säilytettiin vainajia tässä rakennuksessa. Ja tämä tietysti ei ole enää ollut käytössä aktiivisesti 20-30-luvun jälkeen. Tämä uusi hautausmaa perustettiin vuonna 1920 ja jälleen syynä oli se, että tämä hautausmaa oli siinä vaiheessa melko täynnä ja Pyhäselkä oli itsenäistymässä. Eli pyhäselkäläiset olivat perustamassa omaa hautausmaata Hammaslahteen. Eli tämä oli aktiivisessa käytössä 1858-1920. Ja vielä niin myöhään kuin 1957 on tänne haudattu muutama vainaja. Ja jos noita hautakiviä tuolla katsotte, niin siellä on joitakin sellaisia vähän paremmin hoidettuja sukuhautoja, joissa sitten edelleen tuotaan kuvia. Suurin osa on maatunut tuonne. Ja sitten se valitettava asia on, että eräänä vuonna parikymmentä vuotta sitten ympärillä. Tämä kiviaita on rakennettu vähän myöhemmässä vaiheessa tänne ja sellainen hyvin traaginen vaihe Kiihtelysvaaran historiassa liittyy tähän hautausmaahan kuin nälkävuodet. 1860-luvulla alkoi sadot huonontua Suomessa, tuli niin kuin tällainen pitkä kylmä kausi, ajanjakso. Ja 1866, jolloin tänne ei saatu ajoissa vilja-apua, niin alkoi tulla nälkäkuolemia ja tautiepidemioita, ja 1867 vuonna yksistään kuoli 960 seurakuntalaista. Kaiken niin kuin tavallaan huippuhetki oli sitten toukokuu 1868, jolloin 1 kuukauden aikana kuoli 120 kiihtelysvaaralaista ja pyhäselkäläistä. Ja haudankaivaja sai potkut sen takia, että hän ei riittävän nopeasti kerennyt kaivaa hautoja. Joitakin pitäjän silmää tekeviä ärsytti se, että haudat saattoi matalimmilla olla 30 senttiä maanpinnasta, koska ei haudankaivajakaan jaksanut enää kaivaa hautoja. Eli se oli täydellinen niin kuin katastrofi, oikeastaan voi sanoa 30% paikkakuntalaisista kuoli 1 vuoden aikana tai 2 vuoden aikana. Ja kaiken kaikkiaan 1608. Ja aika moni näistä nälkävuosien uhreista on haudattu tälle hautausmaalle, osa myöskin tuonne kirkon ympärille. Ja nimenomaan tämä vasemmalla puolella oleva tämä vanhempi osa tuolla niin on tällainen joukkohautojen alue. Sinne on muun muassa lasten joukkohautoja sijaitsee tuossa ihan tuolla toisessa päässä. Siellä ei ole minkäännäköistä muistomerkkiä, mutta että valtavasti kuoli ihmisiä silloin. Ja sen jälkeen oikeastaan sitten on vasta alkanut niin kuin tämä tavallisempi hautaaminen täällä, että aikajärjestyksessä oikeastaan menee tuonne suuntaan, tuonne oikealle puolelle, niin siellä on vähän uudempia hautoja.
Sitten tuossa ihan sen verran ennen kuin lähdetään kiertämään, niin voisi mainita, että tietysti silloin kun oli vuosi 1858, niin elettiin sellaista aikaa, että Suomen ainut virallinen kieli oli ruotsi. Ja näissä vanhimmissa hautamuistomerkeissä näkyy myös se, että ne on kirjoitettu ruotsiksi. Sitten siellä myöskin on se isoja sukuhautoja, jotka on ympäröity, eli tavallaan se varallisuus näkyy aika selvästi siinä, että minkälaisia nämä haudat. Siellä on hyvin vaatimattomia puuristeja, jotka on suunnilleen lahonnut sinne puujuurelle. Sitten on sellaisia hyvin komeita isojen talollissukujen hautoja. Kaikkein eniten on varmaan Kuustinen sukunimellä hautoja tällä hautausmaalla. Tuossa on sellainen hyvin liikuttava hauta omalla tavallaan. Tuossa pieni metallinen hautakiven näköinen tuossa oikealla puolella. Se on sellainen Sofia Olsson-nimisen 4-vuotiaan lapsen hautamuistomerkki. Se on ruotsiksi kirjoitettu, siinä on jotenkin sillä tavalla sanottu, että maa-äiti kaikki ottaa poveensa ja snoppu vilja aikaisin täältä. Saattaa hyviä liikuttavia kertomuksia näissä muistomerkeissä myöskin siitä, että hyvin paljon lapsia kuoli siihen aikaan ja se oikeastaan kosketti melkein joka sukua. Ei ollut terveydenhuolto kehittynyt samalla tavalla ja olosuhteet oli haastavammat. Tosin sitten vielä sen verran jatkan tästä ruotsin kielestä, että sitten tietysti sanotaan tavalliselle kansalle, se ei niin kuin aina avautunut mitään niissä hautakivissä sanottiin, jos ne oli vieraalla kielellä kirjoitettu. Ja Hammaslahti on ruotsiksi Hammaslax vanhalta nimeltään ja erässä ristissä oli kirjoitettu kuolinpaikaksi Hammaslax eli Hammaslahti. Eräs viitteellisvarallinen mummo oli sitten käynyt hautausmaalla kiertämässä ja sitten tuli kertomaan kyläläisille, että Hammasläksi oli kuolemaksi. Se ei kuitenkaan tarkoittanut tosiaan vain kuolinpaikkaa.